Joopa joo. Kyllä. Hei, hyvänen aika. Lentikö sillä pääskyllä? Ei se voi olla pääsky. Vilahti niin äkkiä, niin minä en huomannut. Kyllähän niitä nyt elokuussa pitäisi näkyä vielä piäskysiä. Joo. Täytyypä ruveta muuttamaan kanavat. Joo. Täytyy joo. Vaihtelu virkistää. Joo. Joo. Ei sitä mene sinne, kun tänne näin. Näitä pitäisi ottaa aina välilehteä, helvettiä näitä. Ei se ole. Selaa kanavia. Mitä kanavia? Selaa ite. Kirjaudu ulos. Kirjaudutaan sitten ulos, joo. Kyllä. Missä se on perhana se? Niin, nämä täytyy täältä poistaa heti. Poista nimimerkki, eikö tuo? Joo. Rupesi illalla sängyssä omatunto soimaan, niin minä ajattelin, että ei tämmösiä voi pitää. Joo. Kyllä. No nyt ne on pois. Tai mistä sen tietää? Kyllä se varmaan poistili, joo. Kyllä. 14 pykälää on noita tuo lämpötila. Joo. Niin. Aamupuurona söin mannapuuroa. Ja siihen sitten voimariiniä. Minä lopetin Floran käytön. Siellä on niin kauheasti kaikkea sotkettu sekaan, että siinähän mennään jo huonokuntoinen ihan anhittomiin voimat. Joo. Kyllä. Kyllä sehän on jo, on se. Mikä on tämä päivän elokuu? Sininen viikko, joo, se on se, joo, ei. Se on Toivo Mäkelä ampuu roolihenkilönsä. Joo, se kahtoo, että nyt on paras niin häippästä, kun vieras ukko vei akan. Joo. Missä se on? Mistä se nyt sitten voi herranjestas? Kun sitä ei oo täällä. No se on kirjoitettava tuonne osoitteelle, tuonne noin. Pojan. Pannaan pojan. Poika. Tähdeltä.
tähdeltä ja sitten N. Hyvä hylkää kaikki. Pojanpoika tältä tähdeltä N. Joo. Se on tämä laitettava nyt sitten tuonne. Missä se on se? Ja voi jumalauta. Missä se on? En minä tuolla. Kyllä töiden kanssa on viimeisen päälle. Joo. Pistetään hiljaiseksi tämä, joo. Ja sitten tänne mennään sitten ja MA matkalla kotiin. Vai mihinkä minä olen menossa, minä tiedä. Joo. Guak. Matkalla kotiin. Ei oo toskaan. Tuossa se on. Tulla. Missä se nyt sitten on? No niin. Onko täällä sitten pojanpoika tältä tähdeltä? Käytä toista tiliä. Huomenta. Joo. Celsiuksia on 15. Aurinko paistaa. Joo. Sitten tässä tämmönen puupalikka. Tällä pääsee sähköisiin palveluihin kaikkiin. Joo. Kyllä se Marja-Leena on. Ai. On mannapuuro hyvää, kun yksin syö. Huppidudy. Joo, kyllä se hyvää on. Laitoin sinne voimariiniä. Nyt minä lopetin tuon.
Floran käytö. Siellä on niin paljon semmoisia vaarallisia kemikaaleja laitettu sekkaan, että tämä voimariini on ihan oivariini, vai ei se voimariini, kun oivariini on minä en tiedä, kumpiko se on. Joo, kyllä se on hyvä se mannapuoli, voi hyvänen aikaa. Joo. Nyt minä sitten semmoisen ihan kevyen päivällisen syön, että ei mitään tuhtia. Lihakuulat jätetään pitkäksi aikaa taas pois. Onko se Marja-Leena? On se. Siinä on semmoinen, jos minulla olisi kykyjä, niin minä no joo. Eihän sulla ole minkäänlaisia kykyjä. Sä et ymmärrä mistään mitään. Ei näistä videoiden tekemisistäkään. Et mistään. Joo. Ja nyt tuli postiakin. Kyllä se on kauheata, kun peilikuvalla yrittää tehdä tämmöisiä juttuja. No, siinä menee 3, 4 teletappia ja punapäät on sitten työntämässä kärryllä. Joo, hyvää päivän jatkoa, Marja-Leena. Niin, tämä on Keski-Suomen hyvinvointialue. Laittolasku. Joo, tilapäinen kotihoito. 12.20. Ostaja Naukkarinen Olavi. Joo, minä olen ostanut tuon valmisteen. Joo. Mikäs se muuten oli sitten? No eihän se ollut kuin verinäyttäjä Otto, 12.20. Täytyy nyt sitten muistaa tuo 20 senttiä ottaa mukaan. Viime kerralla minä sen jätin pois, mutta sitten saman tien laitoin sen 20 senttiä erikseen Verkkopankin kautta. Kyllä näissä on nämä viiten numerot, nämä on hirveän pitkiä ja sitten on tilinumerot. Voi hyvä tavalla. Suoraan ulosottokelpoinen, voi kauheata. En ole koskaan ollut vielä ulosotossa, mutta nyt täytyy maksaa tämä heti tuolla Verkkopankissa, joo. Sitten vähän lepäilemään tuonne ja pikkusen ottaa semmoista kevyttä syömistä vaan. Se on tämä suolistosyöpä niin kova juttu, että ei sinne ihan kaikkea paskaa viitit vielä laittaa. Tässä samaa se nyt on sitten mitä siihen laittaa, kun se on se tilanne mikä on. Joo, mutta ei se mitään. Voi sanoa sitten, että niin paska reissu, mutta tulipahan tehtyä. Joo. Ei minua oikein huvita. Ei minua oikein huvita mikään enää. Joo. Mikäs se on se elokuva iltapäivällä? Se on se Sininen viikko. Gunvor ja Matti siellä hiekkarannalla peuhoa ja telttailevat.
Matti sitten vähän räpleää kunvoria ja joo. Sitten tulee Helsingin rannasta paatilla porukkaa viikonlopun viettoon ja siellä tulee sitten tämä Kunvorin mies. Toivo Mäkelä vetää sitä roolia, joo. Loppumetreillä se sitten tajuaa, että tuo vieraileva solisti sillä aikana täällä höylännyt Kunvoria. Joo. Ja siitä se Topi sitten pahoitti mielensä ja se oli nimittäin vammainen tää Topi. Joo. Linkutti sitten sinne laiturille ja pistoolin pippu vaan tuohon ohimolleen laittoi ja boks. Ei jäänyt sitten sen kummemmin selittelemään ennen. No eihän sitä siinä vaiheessa voi mitenkään enää selitellä. Joo. No joo, pannaan tämä videoklippi sinne tuonne jonon jatkoksi sitten. Hyvänen aika, sitäkin on mennyt jo 7 minuuttia. Joo, ei muuta kuin rattoisaa päivän jatkoa. Joo, kyllä se siitä, joo. Kyllä se siitä tai sitten ei.